tanssiopetusta. Anne Jänkälä ja Arto Lepjala on tullut opettamaan alkeista jatkoon ja siitä eteenpäin kykenee tanssimaan pidemmälle. Meillä on tässä Santto, innokas. Santto on tanssia. Moi. Hola. Mistä sä oot kotosi? Hattulasta. Mikäs sun tänne toi? Kaksi naista. Kaksi naista, oho. Eli tanssissa saa naista. Miltä tunti on tuntunut? No, ihan lepposalta. Lepposaa liikuntaa. Ja mun mielestä kivoja kappaleita tullaan. Joo, tää musiikki on tosi menevää. Ootteis te monta kuvioon nyt opetella? On niitä muutama nyt tullut. Joo. Onko tuttuja vai? Osa on tuttua. On siinä jotain uuttakin tullut. Ja vielä tunti pitäis jaksaa painaa. Niin. Vielä pitäis jaksaa. Mutta ei muuta kuin tsemppiä. No kiitos. Jos ne vaan ne naiset antaa mun harjoitella. Kyllä naiset antaa harjoitella. No. Kiitoksia. Moi.